Ah.
Don't be afraid to step into the unknown.
Onks se hidastus vaan normi? Nyt lähtee, vittu. Iso lippa. Paitsio!
Erno päivää. Erno päivää. Mitä Hesassa näkyy ja kuuluu? Oulussa sataa ja on harmaata. Eilen ovella koputti huumeinen mies. Putkitöitä kyseli ja oli vihainen. Äkkiä suljen oven. On hälytin. Kohta Ernolla alkaa opiskelut. Tee mummo. Vittu mikä meini.
Epä! Sano mo! Miten menee? Hei, tsega! Okko vastaava ja okko vastaava. Kaikki palaa. Oi vittu, nyt palaa kyllä bongi. Hermot ja kaikki. Ethän nyt paikallesi jää. Miten voi vaan? Minä metsän polkuja kuljen, kesäillalla aatteissain. Ja riemusta rintani paisuu ja mä laulelen. Tuon lehdossa vaaran alla oli autoa äskettäin. Niin vienoa ihminen.
jo. We're riding around.
Yeah.